No niin, nyt odotetaan tässä, että bussi tulee meitä noutaa. Ollaan menossa luokkaretkelle hyvien asiakkaiden kanssa tutustuun Ritan Joken taidegalleriaan. Ja Ritan Jokkehan on ihan Ylikylän äijä näissä taide- ja myöskin myynti- ja puheasioissa, niin mennään vähän tutustuun, että minkälaiset tilukset sieltä Jokelta löytyy. Leirikouluohjaaja on täällä. Nyt on harvinaista materiaalia. Toivottavasti täällä ei sitä ikinä julkisesti missään. Meikäläinen on bussissa. Mutta automiehelle vähän hankala tilanne, kun yleensä tykkää mieluummin istua ratti kädessä jonkun kyydissä. Mutta onneksi on sitä tällä kerralla niinku kvalifioitua matkaseuraa, niin se vähän helpottaa tätä ettei ihan ole niinku random seurassa joutunut bussin kyytiin. Mutta pitäähän luokkaretkellä olla tarjoiluja ja juoman laskijana tässä, tai nostajana toimii meillä Juhana. Ja Baarimestari ammatiltaan, niin sujuu se tällä ja bussissahan pitää olla bussikaljaa. Nyt ollaan pelipaikalla, sitten katsotaan, että saadaan toi pääjohtaja tuolta vielä. Se varmaan kohta kuulee, kun se meteliä kuulee. Niin. Ilmoitetaan muonan vahvuuteen 33 lisää, osa on tullut omalla autolla. Ja paikkahan on vaatimaton, mutta kuitenkin ihan kaunis. Moro! Moro! Moi! Tervetuloa! Kiva! Kiitos! No niin. Tervetuloa! Uskomattoman upeat naiset! Kaikissa herroissa ei kyllä mitään muuta kuin jumalattoman hyvä tuuri, kun olette saaneet noin hyvän näköiset naiset mukaan. Minä olen Jouko Rita, taidekauppias ammatiltani. Tehnyt 50 vuotta taidekauppaa elääkseni ja elänytkin sillä tosi hyvin. Niin kuin näette, tämä on rakennettu pienellä budjetilla, matalalla profiililla, mutta siitä huolimatta siitä on tullut Suomen tai ehkä Pohjoismaiden tyylikkäin taidegalleria. Ja teiköhän olla totta, niin tuo on inhottava selväluuntunetta. No sen verran mä tietenkin kerron, että kun te menette tuonne gallerian puolelle, niin jos te löydätte sieltä jonkun taulun, niissä kaikissa tauluissa on hinnat, se hinta on ohjeellinen, ja kun te kysytte, että mitä se ohjeellisuus tarkoittaa, niin mä olen kaikille sanonut, että välttämättä ei tarvitse enempää tarjota kuin silläkin hinta. Siis tämä taidekauppa, tämä on maailman helpoin ammatti, kun mäkin olen tässä pärjännyt ja tosi hyvin. Mä ajattelin, jos mulla olisi ollut semmoiset kouluttaja, kun teillä on tämä Mikko ja Mikon tiimi, niin voi olla, että riljartöörinä kuolisin, tai voi olla, että ei tarvitsisi kuolla ollenkaan. Te olette kyllä tavallista onnellisemmassa asemassa, kun teillä on ollut tommoset hyvät kouluttajat. Mä en ole kerinyt käymään kouluja mitään, mutta mulla on ollut yksi etu. Se, minkä tekin nyt juuri parhaillaan todistatte. Mä olen törmännyt matkan varrella vaan tämmöisiin miellyttäviin ihmisiin. Mulla on käynyt, mä olen kuin rakastajan määritelmä, väärä mies oikeassa paikassa. Mulla on niin kuin enemmän tuuria kuin taitoa. Kun te katselette mua, että on nelosen roppa ja kakosen pää, niin ei pysty kutosen juttua edes tekemään. Mutta siitä huolimatta, niin hyvällä tuurilla sillä olen pärjännyt ja tullut hyvin toimeen. Terve Jumala ja kaksi tavallista peräkkäin pärjinsä. Niin eikö tää riitä niin kuin alkaisi, aletaan ottaa tästä ja hetken kuluttua noin rupeaa kaataa kahvia. Kierrekää ja katsokaa, jos teillä on jotain kysyttävää tauluista, niin kysykää. Meidän perhe sanoi, että meidän Jokke tietää taiteesta ja taulukaupasta lähes kaiken ja mistään muusta se ei tiedä mitään. Ja se on varmaan pitää paikkansa, että näillä eväillä mennään. Mikko, enkö aleta ottaa? Joo. Kaikki muu. Kuulostaa suunniteltavaa. Ennen kuin tämä porukka hajoo, niin kerro nyt pikkusen vielä tästä paikasta. Ai jaha, niin. Joo, tämä on Koipiniemi-niminen niemi. Tämä aidattu alue, tämä on 3 hehtaaria. Se on aidattu 2 metriä korkealla aidalla ja 3-kertainen piikkilanka.
se oli valmiina silloin, kun me tultiin. Tämän omisti semmoinen kuin Tyrokstehtaali ja Tihveläinen. Hän möi vielä vuonna 78 Isoraon nimisen tehtaan Nesteelle ja sai siitä niin paljon rahaa, ettei tiennyt mihinkä sitä käyttää. Ja ostin tästä sitten tämmöisen 30 hehtaarin niemen, aitas tämän, rakensi ensin ton alatalon ja valvoi, kun toi päärakennus rakennettiin. Sitten hän teki tähän todella kaksi rantasaunaa ja lohilammikon, ja me tultiin 93 vuonna tänne. Mun yksi asiakkaani sanoi, että Jokke, nyt hän tietäisi teille sopivan paikan, jos ei siinä ole liian paljon. Niin mä, että hei, paljon kanssa pärjää aina. Se on ainoa, minkä kanssa ei ollut pulaa. Pientä ja vähän, sitä on paha jakaa, mutta paljon kanssa pärjää. Ja niin me sitten tultiin tänne. Mä tulin perjantai-iltana itse tätä katsomaan, mutta en päässyt. Tässä oli talonmies ja ei hän päästänyt sisälle mua. Sitten mä soitin sille, se oli Ritva-niminen rouva, mä soitin, että en mä päässyt katsomaan, niin hän sanoi, että hän soittaa sille omistajalle, ja me tultiin sunnuntaina tätä sitten katsomaan. Mä kysyin meidän Sirpalta, että tykkääkö sä tästä, niin että tykkään, mutta ei taida raha riittää. Kato, no herranjestä, vai mun puolella tää on mahdollista. No se ymmärrät, että Sirpalikin on kohdalla maailman parhaan naisen. Tälle ei, mun tulee, ei kannata ottaa. Niin me tultiin tänne ja mä katselin tätä, mä sanoin meidän Sirpalle, että tykkääksä tästä paikasta. Sirpa, että kyllähän tykkää, mutta ei täällä raha riittää. Niin mä, että kai se on maailman pienin ongelma, että jos se vaan on rahasta kysymys. Ja hei, tää paikka ostettiin, se tehtiin varmaan 15 minuutissa se kauppa, kun mä sanoin tuolle Tihveräisen Jormalle, joka tän oli perinnyt, että otatko multa, mulla on iso talo tuolla Kivistössä Helsingin lähellä, että otatko sen vaihdossa, että hän ei ota mitään muuta vaihdossa kuin käteistä rahaa, ja se on ainoa, mitä hänellä on liikaa. Että maksuaikaa saat, jos muuten sovitaan. Mä sanoin, että no kyllähän tämä sitten mulle sopii oikein hyvin, ja se oli sunnuntai-päivä, no taidekauppiailla te tiedätte, että sillä täytyy olla aina rahaa mukana. Niin mulla ei ollut silloin kuin 100 000 rahaa mukana, mä otin sen tuosta taskusta, niin sillä lailla mä, että mulla ei olisi kuin tässä tämä 100 000 rahaa, että kävisikö tämä käsirahaksi. Mä luulin, että se pelästyy, taikka lähtee nostelemaan, se nousi ylös ja antoi ton avaimen, että anna se raha tänne, tossa on avain. Kauppa tehtiin näin nopeasti. Sen takia, että sit mä kysyin jälkeenpäin, sit kun mä olin maksanut tän silleen, että kuinka sä luotit siihen, kun emme tehty kumpikaan mitään papereita. Mä olen aina tehnyt kauppani ilman papereita, mutta se oli tuommoinen oikein kauppamies, niin mä luulin, että se tarvitsee paperit. Ja sanoi, että se rouva, joka hänelle soitti susta, niin sanoi, että kun hän kysyi, että minkälainen kauppamies se on, niin sanoi, että se on semmoinen, että kun se tulee, niin se lähtee sitten joko omiensa tai omien rahojensa kanssa pois. Se ei varmaan tule kahta kertaa siihenkään paikkaan. Kun mä tulen teillekin taulujen kanssa, niin saatte olla varma, että jos te päästätte mut teille, niin jostain syystä te välttämättä haluatte ostaa multa. Mä en osaa myydä multa, on ostettava. Perustuu ihan siihen. Ja niin se Jorma Tihveräinen myi tän mulle, ja tää on maksettu nyt sitten, ja ollaan saatu rauhassa, nyt vielä ollaan saatu rauhassa asua täällä, ettei ole mitään hätää. Että tää on kesällähän, niin kuin nyt, niin tämä on aika pörhäkärköinen paikka. Mä oon sanonut, kun joku on sanonut tuosta galleriasta, niin mä, että niitähän on semmoisia, kun ei tonkun mennessä asukkaan kuin toi galleria. ei se sen ihmeellisempää tämä elämä ole. Niin, otetaan. No niin. Tämä on rikkaudenkin noin kuorotaan. Tahto taikka ei. Joken vaatimaton luonnehan siis esti kertomasta sen, että tämä Tihveräinen rakensi tähän myöskin tämmöisen. Tämä on ollut melkoinen siis kuralätäkkö tämä kohtontti. Rakensi tuohon, olisiko se toi 694 tai joku toi päärakennus tuossa.
Ja se, että miksi on 694, niin 704 eteenpäin tarvii pommisuojan tai jotain semmoista. Ja tarina kertoo myöskin se, että no tietysti kun Tihveren olisi styroksitehtailija, niin tuossa on aika paljon styroksia noissa seinissä. Kivitalon seinissä, ja täällä kun käy öljyauto, niin olikohan se nyt Teboililta, oli soittanut ja kysynyt, että voitaisiko me niinku tehdä semmoinen keskittämissopimus, että osta sitten kaikki öljyt meiltä. Niin. Jokka sanoi, että no mähän ostan kaikki öljyt teiltä, että he on käynyt siellä tontilla, he ei usko. Niin, se on ilmeisesti maailman ensimmäinen passiivienergiatalo. Se on joku niinku, mä tiedän, että kolmasosa tosta taloista, niin niistä menee niinku kolminkertainen määrä sitä öljyä. Tuossa on siis takana on siis riihi, joka on siis sillä tavalla, että Jokke on tuossa terassilla istunut ja miettinyt, että sanonut vaimolle, että pitäisi pitää semmoiset niinku riihitanssit juhannuksena. Vaimo sanoi, että ikävä niinku torpata tuota ideaa, että on ihan kiva idea, mutta sulla ei ole riihtä. Niin Jokke ajoi Pohjanmaalle vai minnekään sinnekin. Osti riihen ja se on purettu hirsiin ja se on sitten rakennettu tuohon uudestaan. Ja että kun mä oon niinku joskus käynyt täällä sillä tavalla, että kun mä tuun autolla tuohon pihaan, ne koirat, silloin kun ne koirat on tuossa ulkona, niin Jokke tulee juosten tuolta. Ja se sanoo niille koirille, että Mikko on Jokken kaveri, että sitä ei saa syödä. Ja sitten ne koirat käy haistamassa ja sitten ne on sillä tavalla, että okei, ne menee niinku pois. Ja sitten ne on niinku tekstattu, on juotu tuossa päätalossa kahvia ja sitten on niinku jotain, mä en muista mitä mä täältä hain, mutta mulla oli niinku tekstattu, että Jokke laittoi muovikassiin jotain ja se laittoi sen siihen näin. Mä laitoin kengät siihen viereen ja käytiin juomassa kahvit ja sitten mä lähden, ne koirat nukkuu siinä eteisessä, mä laitan kengät jalkaan, kaikki on hyvin. Siinä vaiheessa kun mä otan sen muovikassin näin, ne kaksi koiraa on sillain niinku, tiedätkö, Jokke juoksee, että ette syö sitä, että se on Jokken kaveri, se on Mikon muovikassi, se saa viedä se. Mä ollaan niinku, että niin, sillä on niinku siellä huomaavaisia. Huomaavaisia kyllä, joo. Vieraskoreita, että se, että jos jossain on niinku postit lappu, että koirat on täällä, älä avaa ovea, niin se tarkoittaa sitä, että älä avaa ovea. Kysyit äsken, että mikä on tämän tilan kallein taulu, niin se on tämä Mikko Oinosen työ. Tämä on Vallinkoskelta tehty vuonna 1939 ja se on yksi hienoimpia ja yksi Mikko Oinosen päätyö. Ja se on ollut tässä mulla jo tosi kauan sen takia, että se on kooltaan sen verran iso, että se on nykyisiin asuntoihin erittäin vaikea sopiva. Se on semmoinen työ, että jos sä sen tänä päivänä ostat, niin hinta ei laske. Se on vuoren varmasti tosi hyvä sijoitus. Kun siinä olisi semmoinen erikoistarjo, niin se olisi vain pikkusen yli 100 000 euroa. Okay. Mutta se on ihan semmoinen spesiaalihinta vaan sulle. Se on normaali, jolloin se on vähän siitäkin enemmän. Taulu on semmoinen, että lähes jokainen ihminen, joka tulee tänne ensimmäistä kertaa, sanoo, että me ei olla niinkään kiinnostunut siitä sijoituksesta. Me ostetaan semmoinen taulu, mistä me itse tykätään. Mutta se on vaan semmoinen fraasi. Se johtuu siitä, että silloin ihmiset, kun ne tajuaa, että täällä on erihintaisia tauluja, niin ne niin kuin tekee mulle sen selväksi sen asian, että ne ei tajua, että mä olen valmis palvelemaan jokaisen ihmisen. Mulle on ihan sama, ostaksä multa 500 taulun, 5000 taulun, 50 000 taulun. Mä palvelen jokaisen ihmisen niin kuin se olisi maailman tärkein ihminen. Ja se hinta, mutta sitten, vaikka sä tullessa sanot, että Jokke, mä katon vaan semmoista, mistä mä tykkään, niin viimeiset sanat, kun ollaan se kauppa tehty, niin vuoren varmasti sä sanot, että Jokke, onhan tää kuitenkin hyvä sijoitus. Martti Huuho Innonen on piirtänyt tämmösen mukavan taulun. Kyllähän tääkin sopii, joka kodin tunnelmaa piristään. Tääkään on semmonen rapien 13 tonnin taulu, että siitä tykkää, mutta sanotaan, että kyllä me jonkun kivemman kuva valittisin omalle seinälle, mutta onhan se tuoki. Taulu tuoki. Kyllä noin kivat kehykset on oikeastaan se tärkein juttu, että no ei vaan siis niinku, kyllähän tietysti niin
taulujahan voi ajatella kahdella tavalla, että niissä on joko se kiva kuva, joka sopii seinälle, ja sitten se kuva maksaa sen, mitä se maksaa, tai sitten asia voi niinku miettiä siitä vinkkelistä, että se taide on oikeasti sijoitus, ja se ajatus siinä on sitten se, että se pitää hintansa, ja sitten se joskus myydään jollekin keräilijälle hyvällä tuotolla, mutta sanotaan, että oikeastaan suurin osa niistä ihmisistä, joita mä tunnen, jotka ostaa tauluja, niin ne laittaa sen seinälle ja ne tykkää katsella sitä. Ja jos se joku koittaa ostaa, niin ne ei myy. Et sit se on enemmän niinku perikunnan tehtävä myydä niitä arvotauluja pois. Ja sit se on tietysti vähän perikunnasta kiinni, että mitä ne taiteesta ymmärtää, että myykö ne sen satasella vai 10 000 sen taulun. Se on hauska Oksman. Taulun nimi on Isä. Ja on jättänyt tyttärelle kirjeen tuohon pöydälle. Näin kirjeestä oikein muuta kuin toi signeeraus, mutta siitä voi sitten loput miettiä tarinan kaarta itse. Siinä olisi sitten äkkijyrkkää ja sanotaan, että ihan kiva taulu, jos lehmistä tykkää, mutta sanotaan, että onhan toi nyt niinku sen kokoinen, että ei se ihan joka kodin seinälle sovi, ja värimaailma on sitten toinen juttu, että mihinkä se sopii. Että kyllä täytyy sanoa, että mä tykkään enemmän tämmöisistä niin kuin Helenius-tyyppisistä tauluista, jossa on ihan niin kuin selkeä kuva ja näkee, että mitä siinä on niin kuin yritetty tarkoittaa. Että on niin kuin mäntymetsää ja hevoskärryt ja pelit ja systeemit, niin no kyllähän tuosta äkkijyrkästäkin tietysti ymmärtää, että se lehmä on, mutta ehkä niin kuin hevosin ja joutseniin kuitenkin taipuisin tässä kohtaa. Todennäköisesti noita Heleniuksia saa 2 000 äkkijyrkä hinnalla, että kyllä siinä niin kuin neliöhinnassa pärjää. Kato hyvin poika! Tää ei ole hintalappu, tuo äkkijyrkkä on syntynyt tolloin, se hintalappu on täällä kyljessä. Täällä lukee 35 000, että ei tää sillä rahalla kuvaajan matkaan lähde. Sun täytyy miettiä tätä valikoimaa vähän uusiksi vielä, että mitä kaikkea sä täältä otat. Täällä ei vuosiluvulla osteta. Ei täällä vuosiluvulla mitään saa. Mä oonkaan ihmetellyt, kun kaikki on 2 000 tauluja. Niin. Kato, tää viiva tarkoittaa sitä, että äkkijyrkkä on vielä kuollut. Eläviin. Ajatteliko sä, että näissä muissa, jos on tää niinku ennen ja päättymispäivä, että se on niinku hinta, jonkunlainen hintahaitari, että siltä väliltä tohon väliin kannattaa tarjota. Voi jumala. Mulla se on, niin kuin sullakin, jos ei tästä tykkää, niin eihän tätä tekisi. Niin. Ja jos ei ihmiset näkisi, että siitä tykkää, niin ei, se olisi, jos näitä menisi sillä mielellä, että tehdään pois nyt, siitä ei tule helvettiä. Kyllä se niin on, että ihmisen täytyy nähdä, että siitä tykkää. Kyllä. Kerros nyt pojalle vielä, että mitä eroa on hintalapulla ja tuolla taiteilijan syntymä- ja kuolemavuodella. Että Se oli jo äkkijyrkkää ostamasta alle 2 000 tuota. Onneksi oli. Niin äsken me oltiin. Tehänkö kauan tämän? Hän oli äsken mielessä tuosta, niin kato, kun mä tein tuosta Oinosesta erikoistarjouksen, niin kyllä mä kysin, mitä se maksaa, että sulle tänään on erikoistarjous, niin saat niin kuin 100 000 €. Mutta sen oikea hinta on vähän enemmän. Hän oli myös, niin kuin otti jostain sitä kättä tuosta, niin yritin käydä kiinni. Mulle melkein kerkesi. Mä ajattelin, että hän innostui heti, että se oli erikoistarjous. Niin. Joo. Tekee seuraavat 10 vuotta talkoa. Joo. Joo. Niin ei riitä. Maksuet on niin joustavat. Joo. Kyllä hänen kelepaa. Meillä on semmoinen erikoinen kielenkäyttö, niin sanoi, että voi jumalauta, kyllä tämä on erikoinen talo. Että hän on myynyt noin molemmat työt 150 000 € kappale, ja nyt sä myyt toista 50 000 ja toisen 39 500.
Niin. Mutta äkkijyrkkä on, hän on oikein kauppias, mutta mä oon vaan tämmönen... Ihmiset osaa häikäilemättä käyttää mun hädänalaistilaa hyväkseen. Siihen tää perustuu. Kai sitä itse maalaamalla tietää, mitä ne maksaa, kun helppo on niitä omia helppo myyä. Hänen oli omia myyä. Niin. Mutta kauppias ei olekaan enää sama juttu. Erikoinen juttu sattui ihan muutama viikko sitten. Mä soitin täysin tuntemattomalle ihmiselle. Hän oli maanviljelijä ja sitten hän sanoi, että jaa tauluja, poika. Siis kun ei hän tuntenut mua eikä mä tuntenut häntä, niin hän ajatteli, että mä oon joku 15-vuotias, 20-vuotias poika. Mutta poika, siis minkä hintaisia tauluja sulla on? Mä en päässyt muuta sanomaan muuta kuin meillä alkaa 500. Ja mä en päässyt sanomaan, että mihinkä se päättyy, kun se on, että 500! Jumalauta! Tiedätkö montako pussia Salpietaria saa viinalla? Sitä mä en kyllä tiedä, mutta se on varmasti se on kyllä tosi tärkeä juttu teille, se Salpietari. Mutta! Ja sitten mä jatkoin sitä muttaa niin monta kertaa, että se sanoi, että no jumalauta, tun nyt sitten näyttää semmoinen 500 taulu. Ja mä panin kuorman päälle, se alkoi 500, mutta päätti paljon. Ja hei, uskokaa tai älkää, useimmalla 10 000 he ovat nyt ostaneet tauluja. Ja tärkeintä oli niille, nytkin kun oli yksi taulu menossa, kun rouva rupesi sitten pistää vastaan, että ei mene tota, kun se on noin ton hintava. Niin isäntä sanoi, että kuule, jumalauta toi kauppiaskin sanoi, että kato, rikkaus näkyy köyhyyden peittämisessä, aika kuluu. Niin, että kuule, kyllä me nyt otetaan se. Niin, että siis se vaan, että menee ihmisiin. Kato, omallaan saa, tällä saa tehdä mitä vaan, hätätilassa tällä saa vaikka voittaa. Mutta kun ne kaikki on omia, niin kun joku tekee tarjouksen, niin mun ei tarvitse lähteä keltään kyseleen, että saako myydä. Jos se menee sinne päin, niin mä teen sen kaupan. 4-vuotiaana olen alkanut myymään postikortteja ja postimerkkejä. Ja mä olin Hämeenlinnan paras merkkien myyjä, korttien myyjä, kaikkien semmoisten. Ihmiset tykkäsivät, ne oikein odotti, kun mä tulin. Taidekauppias musta ei olisi pitänyt koskaan tullakaan, nimittäin mulla oli professori Ahtola, joka oli Hämeenän taidemuseon intendentti ja johtaja. Hän aina kehui Hämeenlinnassa mua, kun oli taidenäyttelyt ja kaikki, että ostakaa tuolta Ritalta tauluja, että Rita on niin kiva kehu turhan päin, niin miellyttävä taidekauppias ja niin mukava ja kaikki. Mä kerran sitten Tatulle sanoin, että Tatu, että älä nyt kehu mua, etteikö sä muista mitä sä sanoit mulle, kun sä olit mulla ensimmäisellä toilla luokalla opettaja, piirustuksen opettajana. Tatu, että en mä muista mitä mä sanoin, niin mä sanoin, että Tatu, sä otit sen mun piirustuksen tällä lailla käteen. Sä kattelit sitä ja sanoit, että Jouko, tee elämässäsi mitä tahansa, mutta pysy taiteesta kaukana. Meillä oli tarjolla tänään Aimo Pläjäys taidetta ja kyllähän näitä tauluja täällä on ihan oikeasti, niin kuin Jokkekin sanoi, että ennen helvettiä jääty, ennen kuin täältä taulut loppuu. Ja sen verran joustava kaveri on, että jos tuosta taulu haluaa, niin kyllä se varmaan semmoisen näin lauantainakin suostuu myymään. Mutta tämähän on siis tämähän on kokemus ja elämys sinänsä, tämmöinen niin paikka. Eihän tämmöisiä niin kuin oikeasti ole muuta kuin Dallasissa ja Dynastiassa ja telkkarissa näkee. Plus tietysti sitten Jokke omana persoonana, niin onhan tämä niin kuin näkemisen ja kokemisen arvoinen paikka. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Meillä on ollut hauska ilta, meillä oli täällä 50 asiakasta käymässä ja jäädään sitten mielenkiinnolla odottaa, että kuka tämän kaiken lysti maksaa. Joku yleensä tuosta taulukainalossa lähtee ja näin se homma pelaa.